Diabeetikon jalkojen tutkiminen. Useat tekijät, kuten pienten ja sopimattomien jalkineiden käyttö, jalkojen virheasennot, nivelten alentunut liikkuvuus, puutteellinen tai väärä omahoito sekä diabeteksen aiheuttamat komplikaatiot altistavat diabeettesta sairastavan henkilön jalkavaurioille. Riskialan varhainen tunnistaminen on tärkeää, jalkaongelmien vähentämiseksi ja mahdollisten amputaatioiden välttämiseksi. Terveydenhuollon ammattilaisten on tunnettava ja osattava tehdä jalkojen riskiluokitus. Riskiluokituksessa arvioidaan muun muassa jalkojen suojatuntoa ja verenkiertoa sekä rakenteellisia ja toiminnallisia muutoksia. Riskiluokituksessa jalat arvioidaan haavariskin perusteella luokki 0-3 nolla ei lisääntynyttä riskiä, yksi kaksinkertainen haavariski, 2 Kaksi, yli viisinkertainen haavariski, 3 yli kymmenkertainen haavariski. Selvitä asiakkaalta jalkojen omahoidon toteuttaminen, onko jaloissa tuntunut kipua tai muita tuntemuksia, onko asiakkaalla ollut aiemmin jalkahaavoja tai muita jalkavaurioita. Jalkojen tutkimisessa tarvittavat välineet. 1. Käsihuhde. 2. Tehdaspuhtaat suojakäsineet. 3. Monofilamentti. Tarkista kenkien kulumat. Kenkien kulumisen perusteella voidaan arvioida alaraajojen toimintoja. Tunnustele kenkien sisäpuoli, vuori, saumat ja pohja ja vertaa niitä jalkaterissä oleviin löydöksiin. Tarkista lisäksi, ettei kengissä ole vierasesineitä. Tarkasta kengän pohjallisten koko jalkapohjiin verrattuna. Kirja kengistä tekemäsi havainnot. Tarkasta jalkojen ihokunto kauttaaltaan. Tutki jalan verenkierto tunnustelemalla jalkojen lämpöä sekä tarkkailemalla ihon väriä ja mahdollisia turvotuksia. Kirjaa huomiot. Tutki jalan verenkierto tunnustelemalla perifeeriset pulssit takimaisesta säärivaltimosta, arteria tibialis posterior ATP ja jalanselän valtimosta arteria dorsalis pedis ADP ensimmäisen ja toisen jalkapöytäluun välistä. Kirjaa tulos esimerkiksi ADP-ATP++++. Tutki jalan sensorinen tunto Asiakas pitää silmät suljettuina. Pyydä häntä kertomaan, missä kohdassa säijät tuntuu. Paina monofilamentin säijettä ihoa vasten siten, että säijät taipuu. Testa suojatunto ensimmäisen ja viidennen varpaan sekä ensimmäisen varpaan päkiän kohdalta. Kirjaa tulos esimerkiksi 3-3 LA. Arvioi akillesjänteen kiräyttä työntämällä jalkaa jalkaterä suorana. Joustoa tulisi olla vähintään 10 astetta yli keskiasennon. Sama toistetaan polviaavistuksen koukistettuna. Kirjaa arvio asteluvusta. Tutki, onko jalassa asentovirheitä tai luisia ulokkeita, esimerkiksi vaivaisen luu. Kirjaa löydökset potilaskertomukseen. Tunnustele varvasnivelten liikkuvuus. Tutki jalkaterän liikkuvuus. Mitä jäykempi jalkaterä on, sitä enemmän siihen kohdistuu kuormitusta. Tutki isovarpaan tyvinivelen liikkuvuus. Laita asiakkaan nilkka 90 asteen kulmaan ja liikuta varvasta ylöspäin. Ojennuksen tulisi olla noin 45 astetta. Kirjaa tulos potilaskertomukseen. Tunnustele päkiän ja kantapään rasvapatja ja havainnoi samalla mahdolliset kovettumat. Havainnoi kovettumat myös varpaiden päistä. Kirjaa löydökset. Tarkasta asiakkaan kynnet. Kynnen kulmien tulisi olla näkyvissä. Kynnen mitta on sopiva kun se tuntuu varpaan pään kohdalla sormella painettaessa. Kirja tutkimusriskiluokituksen mukaisesti suoja tunto esimerkiksi 2 kautta 3 LSIN, 3 kautta 3 LDEX tai 3 kautta 3 LA. Verenkierto esimerkiksi ADP-ATP++ kautta plus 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 tarkoittaa pulssi tuntuu molemmissa jaloissa. Jalkojen virheasennot, jalkojen toiminnalliset muutokset, ihon lämpö ja väri, ihon ja kynsien kunto, aikaisemmat haavat ja amputaatiot, tulokseksi saatu riskiluokka esimerkiksi nolla.